Jää tää. Loppumatka oli melko, melko lailla hankala kulukusta. Meni paremmin niin kävelyn puolelle. No niin, eikö kämppä. Ai että, mukava kämppä. Katohan se lähtee kuin ohojus. Kohta pitää kaminasta pietellä kiinni, ettei se alkaa semmonen tohina. Voi hyvin ajatella, että kyllä tämä on semmonen voimavara täällä Lapissa, tämmönen hiljaisuuden tavoittelu, että eikä tämä maksa muuta kuin energiaa, kun hiihtelee ja kuuntelee. Jopa ne on jäätynyt. Kyllä näitä ole kukaan rapsuttanut yön aikana paljon. Täällä kyllä niinku unohtuu kaikki semmoset, että jos on jotain huolia, murheita, niin ne kyllä jääpi niinku pois. Että on tämä semmonen rauhoittavahan se on tuo hiljaisuus. Että on hyvä keli. Määränpää lähes. Tässähän on aivan hanki kanta. No niin, niin kova tuisku yöllä. Maisemat aika ouvot, näitä ei joka päivä näe tämmösiä. Nyt kannattaa ahamia silmät ja suut korvat täyteen tätä maisemaa. Eikä näitä ole nähnyt ihmisistä puoletkaan. Mutta me vain ollaan täällä. Eikä täällä yleensä kaamoksella käy kukaan, täällä saa olla ihan rauhassa. Semmoinen 4 kilometriä olisi vielä tuonne ihan huipulle. Mutta siinä on melkein puoleton myötästä, että eihän oikeastaan ole kuin 2 kilometriä semmoista vähän vaativampaa vaellusta. Sammakkokäyntiä tuonne ylös. Ei olisi enää pitkä. No niin, me tehtiin se. Täällä ollaan. Kaamoksen selkä on taittunut, aurinko on nähty. Korvatunturin laella ollaan. Tuliko sitä kellään sitä aurinkovoidetta matkaa? Nyt sitä tarttis. Sieltä se räköttää. Avaruutta on joka puolella. Täällä ei ahista. Upeat on. Ei olisi uskonut, että on näin. Mahtavan näköistä. Venäjä on tuossa vasemmalla ja voimakas Suomi tässä oikealla. Pieni, mutta sisukas Suomi.